Mä kuulin yöllä jotain outoa rapinaa täältä. Käyn kattoo, onks täällä jotain outoa. Mun nyrkit ihan valmiina. Kuka hitto? Ai, hitto maali. Mikä? Ai saakeli. Missä mä oon? Mä oon jossain huoneessa. Tuolla on tää sama juttu. Tää sama. Hei, siellä alla on joku. Mitä? Onnea. Häh? Mikä saakeli se oli? Mikä se oli? Haloo? Mitä? Ei. Ei. Hetkinen. Oliko se kaikki vaan unta? Hetkinen, tässä on nämä samat. Hetkinen. Se on vaan yliajattelua. Ihan sama. Hetkinen, mä kysyn muuten äitiltä yhden jutun nopeasti. Ennen kuin... Äiti, onks tänään Halloween? Äiti. Kuka sä oot? Onko sä sun terättää mut? Ai vitsi. Joo. Äiti, mä just taisin nähdä siitä unta. Äiti. Mitä? Ei. Ai vitsi. Ei vaan. Mitä päästäkää mut pois! Ei ikinä. Sinä olet täällä niin kauan kun kuolee. Ai täällä huoneessako? Täällä ihme kopissa. Mä en näe edes päivä, kun mä vähän valoa näen. Tää huoneemme. Oi vitsi! Hetkinen, mihin muuten hävis? Mitä vitsi? Oisko täällä mit... Ei ainakaan mene tonne, eikä tonne. Tää on joku huone. Oisko täällä olla mitään? Tuosta saattais muuten päästä vapauteen. Mä tarvii vaan kengät. Tuolla on kengät. Yes. Iskana. Äkkiä tosta. Hito, mikä toi on? Yes, vapaus! Pääsen vapauteen. Toi kaikki on ollut vain jotain unta. Ja itse asiassa tää ei oo ollut unta, tää on ollut ihan totta. Mihinköhän mä nyt menen? Mä käyn kattoo, jos tuolla metsässä olisi jotain paikkoja. Elää. Moikka.